5, 4, 3, 2, 1. Menee 2, vasen M, 6. Nyppy oikee täyslyhyt 5. Nyppy vasen laita ja oikee M, 4. Oikee helppo lyhyt yli sisältä ja vasen täys miinus. Ja nyppy 2, oikee loiva ja vasen K. 5, vasen K. Nyppy vasen laita ja oikee helppo ja vasen K pitkä. 2. Nyppy ja oikee K yli 3. Oikee eri yli 51. Oikee eri lyhyt pidä ja vasen K 3. Oikee nopee. Oikee nopee 3. Vasen täys lyhyt. Jatkuu 3. Nyppy vasen eri lyhyt ja oikee täys 8. Vasen nopee ja oikee nopea plus pitkä. Oikee nopea plus pitkä. Jatkuu 2. Oikee helppo lyhyt ja vasen K aukee yli pitkä. 2. Oikee K aukee lopussa yli 5. Pikkunyppy 2. Vasen M. Pikkunyppy 2. Vasen M ja oikee eri lyhyt yli 3. Vasen helppo lyhyt ja nyppy oikee M 4. Vasen eri lyhyt 100. Oikee loiva alussa yli, aukee lopussa yli 7. Nyppy ja vasen nopea plus älä. Nyppy ja vasen nopea plus älä 5. Vasen helppo lyhyt ja jarru nyppy vähän oikee 3. Vasen K pirun pitkä ja oikee M lyhyt 3. Nyppy 7. Vasen K yli tilaa 7. Oikee K ja nyppy vasen laita 8. Jarru nyppy 3 oikee nopea plus 6. Vasen täys lyhyt ja nyppy sido vähän 6. Pikku nyppy oikee nopea ja vasen K 3. Nyppy ja vasen K ja oikee eri jatkuu 4. Oikee nopea plus 2. Nyppy ja oikee helppo ja vasen loiva lyhyt 120. Hae oikee helppo lyhyt yli 100. Nyppy 3 vasen loiva ja oikee M puoli pitkä kivi ulkona 100. Oikee nopea plus ja vasen eri 3. Hae nyppy ja oikee K älä ja vasen M pitkä 3. Nyppy oikee laita sido vähän 2. Oikee laita sido vähän 2. Oikee nopea 5. Nyppy vasen täys miinus 6. Vasen eri pitkä ja nyppy 7. Vasen eri pitkä ja nyppy 7. Oikee vasen helppo lyhyt 120. Nyppy vasen täys 100. Nyppy 100. Nyppy oikee laita ja vasen helppo 4. Nyppy ja oikee loiva 5. Nyppy 150. Pikkunyppy 4. Nyppy vasen laita 2. Oikee M lyhyt 100. Oikee eri lyhyt ja vasen loiva pitkä 3. Pikkunyppy 8. Oikee loiva lyhyt ja nyppy 5. Vasen eri jouhee maali. Vasen täys yli. Vasen täys yli. Mikä on? 406. No, On semmonen puhdas. ihan sairaan siisti.